Ja Häkkinen samalla vastaa, kun Kulsad oli sieltä vähän pistänyt sukkaa suoraksi, niin yhteen 24 yhteen nopein kierrosaika. Ja siellä on muuten Frenzen sitten kaiteissa. Se on onko sitten siinä jopa taistelua Irvinein kanssa, mutta joka tapauksessa pienimuotoinen ajovirhe, eikä nyt niin pienimuotoinenkaan, mutta joka tapauksessa Frenzenin kilpailu päättyy. Katsotaan, no joo. Kyllä, sieltä Irvine hyökkää. Irvine tekee kyllä ihan toivottoman liikkeen tuossa noin. Lähtee ajamaan tuonne sisäpuolelle ja menee niin pitkälle tuonne, että siinä vaiheessa, kun Frenzen lähtee kääntämään sisään, niin ei ole kyllä enää mitään tehtävissä. Että